Kaksiosainen Bauner-satulatuoli on erittäin hyvä satulatuoli sekä miehille että naisille. Hyviä ominaisuuksia siinä on muun muassa tämä riittävän kapeaksi muotoiltu istuinosa. Kun istuinosa on sopivan kapea, silloin se on miellyttävä istua, eikä tuolin reunat paina reiden sisäosaan ja verenkierto pysyy hyvänä. Istuinosa on miellyttävän pehmeä, hyvin pehmustettu, se tekee myös sitä istuman mukavuutta. Ja tämän kaksiosaisen keskiraollisen istuinosan ansiosta sopii hyvin myös miehille. Ja istuinosan leveyden pystyy myös säätämään. Eli avataan tämä lukitusnuppi silloin, kun halutaan säätää, ja nämä liikkuu nämä osat sivusuuntaan. Ja kun on sopivalla kohdalla, painetaan lukitusnuppi kiinni, niin silloin on jokaiselle sopivan levyinen satulatuoli. Istuinosas on myös tämä keinuntaominaisuus, eli se myötäilee käyttäjän liikkeitä. Siitä saadaan se etu, eli se on ensinnäkin miellyttävä käyttää, ja se aktivoi keskivartaloa vielä enemmän kuin kiinteä satulatuoli. Ja myös keskivartalon syvät lihakset vahvistuu. Ja parantaa aineenvaihduntaa, niin silloin paikat ei puudu niin kuin paikallaan ollessa. Korkeuden säätö on helposti tältä sivulta nupista. Ihan huippuhyvä satulatuoli. Kannattaa tilata heti.